tätä Bolde perustaa? En mä oo perustanut, mutta mä voin kertoa sulle vähän asiaa. Okei. Jos mä haluaisin mun NBA-tiimille 20 paitaa ja skimaskit, niin paljon maksaisi? Se on vähän kalliimpi kuin nämä halvemmat merkit, mutta laatu on taattu hyvä. Okei, olisiko siinä joku massa-alennus sit? Joku 20% jotain tällaista? Kyllä mä sanoisin, että kannattaa ottaa isompi määrä, niin saa vähän halvemmalla. Okei. No, mites tää laatu? Onks tää nyt sellaista käsin tehty? Laatu käsin tehty Euroopassa. Okei. Hinta sit vähän kasvaa. Joo, kyllä laadusta pitää maksaa, ei siitä. No, ei nyt halvalla. No, jos mulla tilauksen tulee, niin käykö teille toi PayPalin maksu? Käy PayPalin. Okei. Tiivi tehty. Oh. Kiitos. Moro. No jos puhuin toiselle ja Dapolle, että joku tuotepäällikkö ja tällainen, niin tuli vielä kehu, että tosi hyvä kangas. Ja pelaat sanoivat, että ei ole yhtään niin kutittanut tällaista. Tosi paljon fiilannut tätä. Mistä on niinku tehty? Se on tehty portugalalaisessa hyvin arvostetussa tehtaassa. Ja puuvilla on tullut tuolta Afrikasta, mutta se on todella hyvä laatuista ja lämmittävää. Joo, kyllä mä uskon tähän. Ja, mä mietin vielä sellaista juttua, että ne on niin paljon tykännyt, että olisiko mahdollista tehdä mitään niin markkinointia niiden somessa, kun niillä on niin paljon seuraajia. Joo, totta kai se on mahdollista. Mä haluaisin kasvattaa tätä brändiä tosi ylös ja tämmöistä. Joo, jos sä laitat mun sähköpostissa vaikka, niin mä kerron pelaajille sitten. Joo. Peliä. Okei. Kiitos. Moro. Jos muistat, niin mä kävin täällä pari viikkoa sitten tilaamassa paitoja ja skimaskeja. Me saatiin ne oli tosi hyvää laatua näin. Sitten mä puhuin sen yhden toisen jätkin kanssa. Niin ne skimaskit, kaikki oli hyvin, mutta yhdellä pelaajalla se oli vähän liian pieni. Saadaanko me niinku uusi, vähän isompaa kokoisen? Totta kai saat vielä parilla lisää. Okei. Laitetaan tulemaan. Kiitoksia. Jos.